lepää tässä vaiheessa. Mä kattelin, että siellä on jotain porukkaa. Ne on ainakin bandiitteja ja kaikki. Tuossa on toi ja... Tää on setti ite mieli niinkun... Tossa on hyvä panssari ja sitten tossa on aika hyvä toi perusominaisuus. Tossa ja peruttelin ihan tietysti päin tota aitaa, että... Potta. Mulla on tää näin, mä saan tota magiaani takasi. Parempi jousikin. Ja se tietysti näki mut. Ja niinpä tietysti. Täysin romuna. Ja mähän voisin tätä... No nyt ei tarvi varmaan käyttää, mutta... Okei. Tuolla on jonkun leiri. Talo on varmaan tuolla. Okei. Nyt varovainen lähti. Thank you.
onnenkantamoinen kyllä. Kantomatka ei riitä. Nyt se ampu mut niinku, joo. No se olisi voinut käydä ihan kummin päin tahansa. Päättyä tietysti, joo. Ensiksi manat otetaan. Talteen. Ja toi kummitussusi voisi olla ihan kätevä tähän tilanteeseen. On heti ottaa itsensä käyttöön. Tuon panssari. Kaksi kolmea. Kaveri on aina hyvä olla. Ja nyt meni huomattavasti kivuttomammin kuin äsken. Niin joo, toinko suden tiedot tuossa vasemmalla. Jahan nää on jotain bandiitteja ollut niillä. Joo, tainanpa tuota ottaa tosta. Tässä ei voi tehdä ruokaa sentään. Jotain järvirosvoja. Ne on, mutta joo. Kuten huomattiin, niin voin sählätä tietysti taistelut laitteen, kun ei mene yhtään putkeen. Liikaa taktisia vaihtoehtoja. Kuulen äänen. Ja tätä mä tarvin siihen Ambrosiaan sitten. Pystyyn kuollut puu. No näyttää ihan bandiitalta. Ihan niinku sata varmasti.
Okei. Kaveri meni tonne suuntaan. Selvä. Aha. Niitä onkin vähän liikaa siellä. Mulla on liikaa painoa. Oikeastaan tarvii ja ne ei ole juurikaan edes arvokkaita. Okei. Mä otan kyllä päihini nyt. Just a scratch. Okei. Okei, siinä oli luuranko. Mä en tiedä mistä toi tuli, mutta okei, tää on siis sen vanha kämppä tän. Eikö se on tossa alhaalla? Komeet. Nää oli ne, mistä toi musiikki varotti jo aikaisemmin.
täytyis vaan oppia blokkaamaan oikein sen aikaan. Niin. Okei. Musiikki jatkuu vielä. Ja markkeri on tossa noin. Siellä on vielä joku asiakas. Ei oo taistelu. On ohi. Selvä. Susi hyökkäys. Noniin, nyt tuli lopetusliike. Setti-ite meitä molemmat. Tää näköjään niinku Arcane Feveria, niin... pahentanut, mutta ei se kyllä hirveesti taas niinku... myöskään terveyttä niinku... tehokkaan ruoka on ollut tähän mennessä kyllä ihan leipä. Tuonne saattaa ehkä päästä sisään, jos... Missä ne life letterit meni nyt? Yesterday, when Syra and I sat under the old oak, she said something I can't get up. Matt. Oli vähän ehkä turhan kovalla toi.
Yesterday, when Cira and I sat under the old oak, she said something I can't get out of my head. The greatest peril in life is forgetting one's own ideals. These letters, the testimonies of my path, shall ensure that I don't. Letter 1, 8171 after starfall. Yesterday, aika pitkä ajalla lasku. To offer me a novitiate. Apparently, old mother Ilana set forth the matter after she realized I was magically gifted. Grateful as I am, the matter raises a strange train of thought. Maybe, in some grotesque way, it was good that my mother died that day. Why, you ask? Because it opened my eyes. Before, it was my only wish to make father proud. Father, a fisherman. Now, I cannot help but feel anger when observing the village folk around me. Day in, day out, they follow the same routine. Wake up, work, carouse, and sleep. Is this all they want from life? Don't they too take note of the ills in this world and have the desire to change something? Only Cira is different. She understands what drives me, and she shares my dream of a better world. I told the Keeper that I will come, but only if she is granted an apprenticeship in Ark. Thank Malphus, he agreed. Letter 2, 8186. Miks nää on pakko ollu hävittää? 15 years have passed since my last letter. Cira and I now live together in a small house in Ark. It's been 5 years since I undertook the holy trial, but despite what I thought, I did not join the military wing of the Order. Instead, I became a magister. Why? Because the children I teach will shape the future of this world. Because there is enough bloodshed already. 2 weeks ago, the Trinchessa proved Cira's concept of the food bank. It obliges every wealthy citizen of Ark to pay a handful of pennies to the Order, with which the Order will provide a warm meal for the undercity dwellers once a week. Their reactions embittered me. The decree does not ask for much, yet they protested as though we threatened to take their homes. I will never understand people like them. As sad as this may sound, I am happy. My life provides me with a feeling of purpose, and I still have Cira at my side after all these years. It is strange, even though I know you will never read these lines, it almost feels as if through them I can speak to you. Cira, I love you. Miksinä on ollut pakko hävittää? Cira is dead. Killed by 2 undercity dwellers as she helped prepare the food bank. How swiftly these words are written. Yet how can I even remotely begin to express this pain, this void? Cira always said it helps to write, yet it doesn't. I sit here watching the ink dry and the letters form the words of a stranger. A stranger in my own body. I am a stranger when I wake up in the morning. I am a stranger when the sun sets at dusk. I am a stranger when I lie in bed at night. The path condemns suicide as a crime because we all have a purpose in this world. But what is mine? I look ahead and I see 30 winters of solitude. I look back and I see nothing but a trail of broken dreams. Our food bank caused brawls and murder in the Undercity. The rich forced the Trichessa to revoke the decree. So tell me, Malphus, is this my purpose? To fail? My thoughts are chaos and I'm too tired to continue writing. Näyttää siltä, että sillä olisi
ongelmia. No. Elämän ongelmia. Okei, se on saattanut lähteä vähän käsistä elämä. Sillä sitten. En kyllä tiedä. Ei tuo vielä silleen niin kuin muuta kertonut, että sillä on ollut henkilökohtainen tragedia. No, ehkä ton kaveri pystyisi niin kuin kertoa vähän niin kuin tarkemmin tästä näin, että mitä se on viime aikoina ollut tekemässä. Tää oli vähän parempaa mineraalia. Ne ei oo näköjään muuttanut kaikkia nimityksiä tästä Skyrimistä. Samoja materiaaleja. Siellä on leiri. Okei, tuossa suunnassa on lisää bändiittejä. Saattaisi olla tietysti ihan hyvä palvelus maailmalla, vaan raivata ne pois tieltä, jos tästä esimerkiksi sitten kulkee joskus myöhemmin. Oli ne tosiaan bandit. Look at that. A lonesome traveler. You shouldn't have come here.
Ei voi jutella. Varkailemaan en nyt rupee, koska kuitenkin niinku sählään se aika tehokkaasti. Okei. En tiedä mikä tuo on, mutta ne on tottun näköisiä. Hey, you there! Yes, you! Do you want to know a secret? Joo. Well, I found something. Something really, really awesome. But I need help from somebody as tall and strong as you. Onks se puussa? How about it? I show you what I mean, and you promise to help me in return. What do you say? Nyt on huono diili. Dangerous? I... Mun verinen miekka ja metallipanssari. You wouldn't be as close to the village and to the guards then, would you? And I don't want daddy to close to find out about this. That would spoil the surprise. Awesome! I knew you'd say yes! Come, follow me! Mä tallennan tän, että jos se bugaa, niin... Tiedä mikä tää salaisuus on. Tää näyttää mielenkiintoiselta muuten. Siinä oli joku tommonen pieni... Jaha. Look, I found this yesterday when I was searching for Yes, and you know what? If you shake it, you can hear a rattling, as if there are coins in it. Okay, mut set saa sitä auki. All we need to do is break it open, then we can split the loot. And I could give daddy the money for the pointy beard man. So what do you think? Mikä on pointy beard man? I've already tried to open it, but it just won't budge. Yeah, that man from the big city, who always comes after a moon turn. He wants money from the farmers. Daddy says he works for this jank or whore or something like that. Yeah, I think so. He always tries to make us think everything is okay, but I'm not stupid. And maybe there are enough pennies in this box for daddy to pay the pointy beard man. Who knows? Sure. Okei. Yes, awesome. Let's okay. See what's in there. Piti pakottaa auki. Are... Oh, come on. What is that? There aren't any pennies, only these weird nails and a piece of paper. Here, take a look for yourself. Day and night it stands there, sublime, proud, full of power, giving blessings in times we are of need. On the path, on our path until we die. So, does it say anything? Huh. A poem? What if it's a riddle? That's what you grown-ups call it, don't you? A blessing in distress? That... Oh, Sugar, why do you grown-ups always have to talk so complicated? That is... Wait. Father Vildas, the priest, he always talks about blessings at the sermons. Maybe the writer is talking about the shrine. The one behind our house. Quickly, you should go take a look over there. I have to go back to the farm to feed the lures, but tell me at once if you find anything. Tää voi olla mielenkiintoista tietysti, niin... Vitoi. Mä
secrets from the can. The beginning of the current big stone with a raised bleak tree. In the west. Mä, siellä oli yksi kuollut puu. Lännessä nähtiin tosiaan, mutta on aika pimeetä. Pitäis varmaan niinku... Pystyykö nukkumaan tän? Joo, eli ei voi ottaa, vaan pitää joku nukkumapaikka löytää. Brigand Campissa oli ainakin yksi tota noin, niin kuin paikka, missä voi nukkua. Siellä oli toi noin toi laveri. Tuo Battle's Camp, se edellinen paikka. En tiedä mikä tämä on. Mä voisin itse asiassa... Tämä on joku vanha kaivostunneli. Selvä. Helvä. Komeet muuten revon tulet. Tää alkaa olla vähän parempi.
toi näyttää siltä kyllä, ja tuolla on itse asiassa herkullisen näköinen tatti. Quicksilverikin oli siis semmoista parempaa mineraalia tuossa. Mitäs sitten? Tämä on tää melkoinen sienestyspeli. Okei, tää näyttää epäilyttävältä siis. Täytyy vaan käydä. Alue läpi. The Finder. Siinä on hauta ja jonkinlainen joo symboli. Cold Knight. Kaikainen miekka, mikä tekee ihan kohtuullista vahinkoa ja helttiä ja staminaa niinku kans. Taikamiekka. Joo, enpä tota ei varmaan anneta lapsille. Joo, Silaksen luokse täytyy nyt mennä.
fuzzy. I get one half, you get the other. Oh, wow. This is so much. Man, you are awesome. Do you know that? Thanks a bunch. I really hope this is enough for the pointy beard man. Come by anytime if you want to talk, okay? You're a good person, and Mommy always says there are too few. Oh, semmonen tota noin niinku. Thanks again. I couldn't have done it without you. Jos se sun äitis nyt mulle puhuis, se nyt on iskä. A foreigner, huh? What a surprise. My damn.